Pellon mökki, pellon mökki. Mä näen tuo leipäkin lyhyen. Yksi maas. Näytä. Vittu mä tappu panokset, ei saatana. Tuolla ylhäällä, tuolla ylhäällä. Hai sen sieltä ylhäältä. Ja tosta. Moro! Mikä väri me ollaan keltaisia? Punaisia. Noniin vittu. Olkaa sisemmälle vaan. Joo. Lehtihuoneessa on vihollisia! Lehtihuone! Se taisi tiputtaa ne kaksi. Hyvä. Sisään vaan, halli on tyhjä mun mielestä. Osuma! Ei vittu suoraan! Perseeseen! Ai! Hei, sisäpihalla juossa joku. Sieltä tonne saunan suuntaan. Siellä on suoja takana. Yksi ainakin sen suoja takana. Tippu. Siellä on ehkä toinen, siellä on toinen, varo. Joo. Ei. Siellä on oma. Okei. Ei näe ketään tästä lehtihuoneesta. Ei näe ketään lehtihuoneesta tästä. Joo, noin yhdet puski lehtihuoneeseen tosta. Omat. Häh? Omat. Joo, omat. Lehtihuone pitäisi olla tyhjä, mut sitten tuolla hallissa ehkä. Se ampuu tohon pimeeseen pari kertaa, jos siinä on joku. Ei tässä syöttää sua. Mulla ei oikein syötä sarjalla, niin hauskaa. Mulla syöttää, kun laittaa vaan lyhkaa sisään. Joo.
Ammuttiin tonne pimeeseen vähän. Ammuttiin pimeeseen vähän. Mä tiedän, ehkä siellä on joku. Mut silleen, et me ei nähdä sitä eikä se näe meitä. Hei, siellä rappusten yläpäässäkin on joku, ellei oo oma. Oh. Taisi tippua.